Kyllä se vetää ihan kameraa puhti, niin juoksuttaa laidasta, vaihtaa täällä täyttä rättimiä. Oho! Oho! Siis tää on ollut oikeesti, että on ollut aika hyvä lyöjä jatkuvasta. Ei hitsi! Otapa nyt pallo itelle, kun mä joudun jatkuvasta koko aikaa haastamassa. Hyvä! Thank you.
Vähän hidas liittumis meikäläis äsken. Yeah, look.